Okei, eli nyt kuvitellaan, että meillä olisi täällä jatkot menossa, tai niinhän meillä oikeasti onkin jatkot menossa tavallaan niin kuin baarikierroksen jälkeen. Niin, ainakin yritetään huijata kaikkia katsojia. Mutta on kuitenkin niin kuin koulu, että miten rockistarina ollaan. Että jatkot varmaan kuuluu asiaan. No, joo. Onko se yleensä näin miesvoittoista jatkoa, että puuttuu nuo naiset kokonaan? Tällä kertaa. Ei saatu pokattua ketään. Joo, Tän verran vaan. Okay, onko näin väsynyt meininki, vai onko niinku enemmän niinku meininkiä yleensä? Ei se ihan niin väsynyttä ole, se on semmoista sekoilua. Niin varmaan TV-yhtiöt kieltää meidän sekoilua niin kuin jonkin verran, että ei välttämättä päästä kauhean pitkälle näissä kuvauksissa, niin kuin mikä tulee valtakunnallisesta kanavalta niin kuin pihalle. Niin Vähän nyt pitää kuitenkin pidätellä siis. kyllä nyt pidätellään kovin suuresti. Tästä on ollut kovasti keskustelua teidän yhtiön nettisivuilla tästä televisiokoosta, että mikä on niinku oikein kokoinen telkkari, jonka voi heittää ulos ikkunasta. Tuossa on nyt tommonen niinku, mitähän toisi olisi joku parikymmentuumainen ehkä. Ihan normaali hotelli-TV. Toi on ihan hyvä malli heittää. Siis niitä pienempiäkin voi heittää. Mutta niin pääasia on se, että yrittää pistää mahdollisimman paljon niin jatkotroikkia perään. Ja se oikeasti niin maahan tullessa pamahtaa. Se tulee oikeasti niin aivan sairaalliset, tiiäksä, niin se pamahtaa oikeasti, kun se heittää. Niin silloin se on sähköt vie kiinni. Niin, silloin kun Oulussa heitti ikkunasta ulos telkkarin, niin oliko se suurin piirtein ton kokoinen vai pienempi? Mä en tiedä oikein. Jonne, siis nähän aina, teeksä, sä oot siinä toisessa persoonassa. Niin nähän aina niinku suurenee kaikki asiat, niin en mä pysty kommentoimaan. Mä en heittänyt sitä televisioa alas, niin mä en pysty sen suuremman sanomaan, mutta iso se oli. Mutta sä et pysty kuvailemaan yhtään sitä tilannetta nyt, millainen se oli? Siinä oli kaikkea sekavuutta ja sai mut silloin niinku heräämään. Mä heräsin siinä. Kello oli jotain aamua ja silloin aurinko just rupesi palattaa ja mä heräsin siitä niinku pystyi. Jonne oli just niinku TV pystyi. Jonnelle jotain ilmoitin siinä, että vittu tulee paskaa musiikkia. Heitä se alas ja Jonne heitti ja sitten meinas mennä minipaari perässä, mutta mulla on selkä silloin vielä pahana, niin se ei oikein lähtenyt sitten. Mitä musiikkia sieltä tuli? Mikä on niinku paskaa musiikkia? Milloin telkkari pitää heittää ulos ikkunasta? Mikä on semmoista musiikkia? Sä kysyit semmoinen kysymyksen, minkä mä en tietenkään vastaa. Mä en rupea skippaamaan ketään artistia, mitä Music TV:llä tulee. Et pysty vihjaamaan. Sieltä tulee kaikkea kivaa. Ja hyvää musiikkia. Hei, otetaan tää telkkari ihan tästä näin. Tää vaikka, tää ilmeisesti näytetään tästä päältä pois. Ja sitten tartutaan tästä vaan kiinni. Ota se johtoaika irti. Joo. Sitten tää viedään tällä intialaisittain niinku pihalle. Tästä. Joo. Nyt tässä vaiheessa niinku soitetaan tähän niinku hellään haltuun. Joo. Tapahtuu näin. Joo. Ja sitkö heitetään alas. Sitten aletaan niinku tunkea sitä tästä tavallaan. Niin. Ja nyt kun se ei mahdu, niin kun tää on liian iso televisio, niin se ei mahdu tästä. Yleensä käytäntö tapahtuisi tällä, että enposke väistää vähän ja raamit väistyy kanssa. Tapahtuisi tällä niin kuin en heitä. Jos tapahtuisi tällä niin kuin tosta niin kuin noin, mutta niin kuin nyt tässä tapauksessa tehdään vähän eri tavalla. Okei. Selvä.